No niin, nyt on tullut aika sitten suorittaa tämä arvonta. Meillähän on ollut tämä Facebook-kilpailu, missä saitte veikata, milloin Jenni-Maria alkaa kellumaan, irtaantuu jäistä. Ja siinähän kävi niin, että irtaantuminen tapahtui ennen kuin äänestysaika, veikkausaika loppui, jolloin sääntöjen mukaan sitten kaikki veikkauksensa jättäneet ovat tässä arvonnassa mukana. Ja tässä minulla on noin 170 kappaletta tulostettuja vastauksia ja arvonta tapahtuu siten, että otan tästä nämä yksi kerrallaan ja rypistelen tuonne kahvilaatikkoon. Palkintojahan tässä on tämä 10 hengen kaveriporukan risteys Pinksinmäkeen. Ja varsinainen arvonta tapahtuu hyvin tieteellistä menetelmää käyttäen. Hyvin vaikea ja monimutkainen proseduuri, jota sitten johtaa ja masinoi tuleva vaivakoiramme Riikki. Mä luulen, että ette halua seurata ihan loppuun asti joka ikisen rypistämistä, joten keskeytetään tuo nauhoitus siksi aikaa, että saadaan sitten tämä alkuvalmisteluvaihe ensin suoritettua. Palaamme ihan kohta asiaan. Ja Riki on sitten vapaa vahtivuorolla tässä näin. Hymyilepäs kameraan päin, äläkä pure mun sormia. Täällä meillä on sitten nämä arvonnan kohteet. Viemme ne tuonne noin. Pannaan kaikki hyvin sinne. No. Sitten pannaan peto lähtökuoppiin. Käypäs kattoo, mitäs tuolla oli. Täällä, Riki. Mitäs täällä? Katsotaan. Tuossa, siellä. Oho. Mitäs siellä on? Katsotaan. Nyt pitää suorittaa arvonta. Niin. Sekö se on? Onko se? Onko varma? Se on voittaja, niinkö? No katsotaan mitä siinä lukee. No niin. Riki on suorittanut arvonnan. Sä voit vielä katsoa, jos on muuta lisää. Niin mä sillä välin otan tästä selvää. Elikkä Riki on tullut siihen tulokseen, että Sampo Tuohiniemi on voittanut sitten tämän kaveriporukka risteilyn. Onneksi vaan Sampo ja tulet saamaan tietoa. Ja sitten näytetään. Istu. Noin näytetään. Istu. Ei pure. Hyvä poika. Noin. Hieno koira. Hyvin toimii.